Hei hei! Tervetuloa Pasilan linkkitorniin tutustumaan. Minun nimi on Matti Uotinen ja toimin Ylessä toimitilapäällikkönä. Olkaa hyvä! Käytetään tänään hissiä. Meillä on 112 metriä noustavana ja portaat voisi olla pikkusen raskas reissu. Kaikki lähti oikeastaan liikkeelle jo Pasilanmäellä siitä, kun 26 vuonna perustettiin ensimmäinen lähetyskeskus tänne Pasilanmäelle. Ja siihen aikaan täällä ei ollutkaan paljon juuri mitään. Että meillä on tuolla hieno valokuva, missä tuo meidän vanha lähetyskeskus seisoo keskellä yksinäistä kallioa ja semmoinen harusantenni on viritetty sitten siihen. Ja sieltä on lähtenyt silloin 95 vuotta sitten niin ensimmäiset radiolähetykset eetteriin. Ja silloinhan Yleisradiokin on laskettu syntyneen. Siinä tapahtui pieni semmoinen väli ennen kuin sitten televisio kehittyi siihen pisteeseen, että tarvittiin televisiotekniikkaa. Ja niin kuin Yleisradion nimikin on vielä, se on radio, ei ole yleistelevisio, vaan Yleisradio on ollut se, mistä on lähdetty ja sitten on liittynyt siihen televisiotekniikka ja kaikki se, mitä siihen on sitten myöhemmin tullut. Ja tämä lähti 50-luvulla liikkeelle ja silloin lähdettiin jo miettimään, että no, jos televisio lähdetään kans yhdistämään Yleisradioon, niin mistä sitten nämä lähetykset saadaan maailmalle. Ja katsottiin paikkoja Helsingissä, että olisi ehkä Linnanmäki yhtenä isona mäkenä. Semmoinen paikka, mistä voitaisiin ajatella, että saataisiin semmoinen yhteys antenninen tai linkkien kautta. Ja sitten toinen oli Pasila. Ja Pasila sitten loppujen lopuksi veti tämän pitemmän korren kaiken kaikkiaan, että mihinkä me ruvetaan Yleisradioa vahvemmin rakentamaan. Ensimmäisenä ratkaisuna löydettiin se, että tuo stadionin torni, mikä tuli stadionin yhteyteen vuonna 1952, niin sinne saatiin ensimmäiset lähetysantennit. Ja se toimikin yllättävän hyvin, koska lähetys sieltä Olympiastadionin tornista, Stadikan tornista, niin vielä siihen aikaan onnistui hyvin Helsingin alueella, koska ei ollut paljon muita korkeampia torneja, mutta sitten lopullinen paikka, ennen kuin se löytyi ja vahvistui se muoto, mihinkä muotoon tuo linkkitorni rakennetaan, niin siinä oli välimuotona haave, että olisiko se jopa niin, että siellä olisi se ihana ravintola, pyörivä ravintola sillä tornissa. Ja silloin 50-luvulla tehtiin siitä jopa mallinnoksia, että minkälainen se voisi olla, että siellä jossain 110 metrissä olisi ollut ravintola ja sitten vielä 70 metriä sen jatkeena tämmöistä teräsmastua, jossa ne sitten varsinaiset antennit on. No 50-luvulta vielä mentiin kuitenkin vuoteen 1981 ennen kuin sitten tuohon lähti rakentumaan koko lähetyskeskus ja tuo nykyinen linkkitorni ja 1983 saatiin se sitten valmiiksi. Tervetuloa 112 metriä Helsingin parhaimmille näköalapaikoille. Strategiset mitat on aika semmoiset, voisi sanoa merkittävät, koska se on noin 8,5 metriä halkasijaltaan ja viimeinen tasainen, minkä pääsee hissillä ja loppumatkan kävellen, niin on saassa 12 metrissä ja siitä nousee vielä teräsmastoa semmoinen 25 metriä ylöspäin. Merenpinnan korkeudesta kaiken kaikkiaan ollaan yli saassa 60 metrissä, mutta jos vertailukohtaa hakee, niin aika mielenkiintoinen vertailukohta sen mitoille on Apollo 11 raketti kaiken kaikkiaan. Että se oli samankokoinen silloin, kun se ammuttiin sieltä Floridasta kohti kuuta, niin ollaan joskus mietitty, että jos halutaan tuosta eroon, niin eihän se tarvitse kuin raketin alle ja lähettää se sitten sopivaan paikkaan. Se, miten tulevaisuutta on sitten mietitty, että nyt kun käyttö on varsinaiseen TV-toimintaan nyt aika vahvasti jo ajettu alas, niin on syntynyt erilaisia ajatuksia. Ensinnäkin se, että tarvitaanko koko torni ja puretaanko se pois. No se käytiin läpi tässä puoli vuotta sitten lähteneissä selvityksissä ja todettiin, että Yleisradion brändin kannalta ja sen ikään kuin mediatoiminnan asemoinnin kannalta tänne Pasilaan, niin sillä on merkittävä brändiarvo ja nyt ollaan päätetty, että kyllä torni siihen varmasti jää ja pidetään sitä yllä. Sillä on tietysti oma kustannuksensa, kun vaikka se nyt ei sinänsä ole hirveän aktiivisessa käytössä eikä siellä oleskella, mutta pelkästään tuommoinen 40 vuotta vanha betonirakenne vaatii jo peruskorjausta. Ja mitä tehdään noille teräksisille hoitosilloille, joita on 7, että säilytetäänkö kaikki vai jätetäänkö osa ikään kuin muistomerkiksi.
Ja nyt ensimmäinen vaihe, mihinkä sitä uusiokäyttöön on jo käytetty, tehtiin siihen uudet ikään kuin tämmöiset arkkitehtuurivalot, ja sitä voidaan käyttää erilaisiin teemavalaisuihin vuoden aikana juhlapyhinä. Ja olemmekin tehneet siihen tämmöisen vuosikellon, missä on merkattu kaikki semmoiset juhlapyhät tai merkkipäivät, joissa halutaan sitten juhlistaa niitä valaisemalla erilaisilla valoefekteillä ja dynaamisilla valoilla tai väreillä sitten tuolla tornin kautta sitä kyseistä juhlapäivää. Ja nyt viime joulu esimerkiksi oli jo semmoinen, että siellä oli jouluvalot ja itsenäisyyspäivänä itsenäisyyspäivän valot. Ja pimeällä varsinkin kyllähän se aika massiivisen ja mehevän näköinen on, kun se tuossa loistaa kaiken kansan nähtävänä. On myös herännyt ajatuksia siitä, ja tiedetään eri kaupungeissa vähän vastaavia rakennelmia, että kiipeilyyritykset on löytäneet niitä aika hyvin. Ja olisihan tuossa mahdollista 100 metriä kiivetä eestakaisin, laskeutua tai kiivetä, kummin päin halutaan tehdä tai molempia. Ja nyt sitten katsotaan vielä näitä jatkokehityksiä, että tuleeko siitä myös yleisön käytettävissä oleva tasanne, johon voi tulla hallitusti käymään ja tehdään tarvittavat muutokset ja löytyykö sille tämmöistä kiipeilykäyttömahdollisuutta. Niin aika näyttää, mutta joka tapauksessa Linkkitorni on kohta 40 vuotta vanha, hyvin palvellut ja emme aio sitä purkaa, vaan löydämme sille uuden tulevaisuuden ja mieluummin niin, että se on enemmän vielä yleisön nautittavissa ja käytettävissä.